Okay.
was a soap. Ehkä vähän erilaista meininkiä, mihin on totuttu tälleen perinteisessä olympiamielessä, mutta tuota... Että joku on parempi kuin toinen. Me lähdetään toisille kierroksille. Oikeastaan mitä vaan voi tapahtua ja vaikka mennä tässä laittoon... No, Shiketik soittaa ensimmäisen kierroksen ja toisen menee kanssa. Kontribuutiosta ja siitä matkasta, mikä tänne saakka on tehty. Japani näyttää kyllä aika vahvalta.